Arvatkaa minne tällä kertaa ollaan menossa. Jälleen Martta ei päässyt portista läpi. Mun kassi tuli kokonaan ja Martta jäi tuonne. Siis me luultiin, että me ollaan myöhässä, niin me skipattiin Alepa ja tultiin tänne suoraan, kun me ajateltiin, että me pitää mennä vielä passin tarkastuksesta, koska me ei mennään Skopjeen, mikä ei ole EUta. Kunnes me toitte, että meidän välilaskuhan on Frankfurtissa, eli me mennään Frankfurtiin. Siis eilen mä vaihoin kaikki Turun Forexin ja Makedonian rahat, ja se oli 30 €. Ja lentokentälläkään niillä ei enää oo sitä, joten nyt me etsitään ruokaa. Onko lasten ateriaksi? Kyllä mä tiedän. Ja meidän vierestä ei ole ketään. Tyhjä. Joo, meidän portti ei edes näy tossa vielä. Tai siis tuolla lentoa, koska se lähtee niin myöhään. Tästä vähän Lontoa-vlogia. Lontoa-vlogin arviointi. Rahan tää konetta nyt kädessä täällä. Koska mä rupesin päivittämään tätä nyt YouTubeen. Siinä on ihan sika vähän vasta mennyt. Tää on joku meatball-leipä. Meidän kämpän pitäisi olla tämä. Täällä ulkona on niinku joku 24 astetta, ihan superhyväs keli, tällainen tarpeeksi silleen vähän sataa. Mä haluaisin vaan mennä nyt niinku Ja nyt me lähdettiin ostaa ruokaa, mutta me saatiin jo meidän kämppä, joka on ihan sairaan hieno. Mitä se sanoo? Siis tuolla vuorella on joku leijuva risti. Ostatko sä nyt sen? Joo, yritän. All the time, I'm grateful all the time. Kämpän esittelyvideo. Tuolta tultiin sisään. Tästä mennään tänne hissiin. Ja sanottiin, että ovet ei mene kiinni 3, niin se ei haittaa, mutta sitä pitää vaan pitää pohjaskunnossa. Noin, nyt se lähti. Tässä on peili. Mulla on avaimet. Sitten mennään meidän asuntoon. Okei, tästä ovesta tulimme sisään. Ja ensimmäisenä näemme tässä eteisen. Tästä mennään tänne keittiöön. Tuossa näkyy keittiötä. Tuollainen. Täällä on sepä tällainen keittonurkkaus. Joo. Sitten tuossa on ruokailutila ja tuolla on hieno terassi, siitä mä kuvan maisemia. Tässä on olohuone, vieraiden peti. Tuossa on TV. Ja täältä pääsemme tänne vessaan, joka on varsin hieno ja moderni suihku. Vessasta vasemmalla on täällä makkari. Se on sängyt ja tuossa vaatekaappi. Katsotaan, ikkunasta näkyy ihan viileä puhallus. Hei, katsokaa, tuolta näkyy tää turistinähtävyys, toi risti, mikä on tuolla puolella. Wow. Joo. Next morning. Kattokaa tää kämppää tälleen valossa. Eka aamu ja nyt me mennään kauppaan, koska ei ollut hotelliaamiaiset auki enää, koska lähdettiin myöhään. Mä ihmettelin eilen, kun mä laitan naamaraksua, että oi, tää on täällä joku kuoriva. Että onpas kiva tällaista, mutta mä tajusin, koska mä oon vaan heittänyt kaikki matkalukkuun. Kaikki kengät ja kaikki rasvat ja kaikki. Niin tää on ihan tällainen hiekkaa. Näyttää vähän eriltä päivänvalossa ja tuolla on toi risti taas. Arvatkaa minne mennään. Veroon. Ruokakauppavero. Täällä on ihan sikakiva lämpötila, just tämmönen 25 ja ei ole liian kuuma. Okei, tässä vähän päivänvalossa sama kämppä. Tuolla on parveke. Lähdettiin vähän kauppakeskusta kohti. Ja Lontoossa taas. Mikä on englanti? Onks Bohemian Rhapsody se biisi? Eikö siis Queen se biisi? Queen on joo se biisi ja Bohemian Rhapsody on se artisti. Seuraavaksi vähän ostoksille.
Tultiin johonkin siis puhelinkauppaan. Ja tässä on nyt muutama tunti shoppailtu ja lähdetään kohti kämppää. Ja täällä on ihan täydellinen lämpötila. Joo, sitten tässä on tämmönen vähän erilainen kirkko ja kirkon kellotorni. Aika hieno. Koira chillaa keskellä mokaria. Tultiin täältä jostain asuinalueen keskeltä. Ja tuolla taas. Jee, iltavalaistus tulee. Pätsäs. Kattokaa mihin me eksyttiin taas matkalla, kun oltiin tulossa vähän kauppakeskuksessa kotiin, niin ollaan taas kaupassa. Siis miten paljon on halpaa? Toi maksaa niinku, siis yli 35 senttiä. Mitä? Lontoa! Patsas! Patsas! Arvatkaa, kuka tunnistaa, että me ollaan turisteja? Me itse! Joo, mikä tuo on? Mikä tuo on? Lontoa! Turisti! Turismo! Ja me mennään tuonne. Lalalala. Siis vahingossa käveltiin tämmöiselle aukiolle. Vähän kasinokulttuuri. Hei, hieno juna. Siinä maha, missä painitaan. Ostokset done ja nyt kokkailemaan. Meidän kämpästä puuttuu niinku tunnelmavalo. Nyt vähän DIY, että uunivalo on päällä. Okei, me myös tehdään ruokaa. Sitten pikku keittokomero. Nämä kaikki isot valot on pois, noi valot on päällä. Ja sitten makkarista pöydälle tuollaisen minilampun. Ja TV:ssä, eli kuubalainen jatsmusiikki ja valaistus. Aesthetic ruoka. Se aamiainen pitää joku päivä. Hyvää yötä kylmyydestä. Tää on kuuma. Siis menossa etsimään jotain jokirantaa. Täällä on ihan sikahienoja taloja. Okei, johonkin puistoon päästy. Näyttää ihan siltä legit, että tässä olisi hyvä aika juosta. Onneksi täällä on nyt joku 22 astetta, niin täällä on ihan sikakia ilma ja sille aamulla kyllä sato, että on vähän silleen viileämpi päivä tänään. Siis tännekin on tehty juoksurata. Siis juoksurata ja lampi. Martalla on tuolla pussipuuro. Tommonen makumakea. Hän laittaa siihen suolaa tuollaisesta. Mistä sitten? Semmonen hieno suola. Sitä väärää. Tämä on tommonen rouhinta kristalli, joku Himalaya-suola. Keitto! Lautanen on pöytä. Ei vaan, pöytä on lautanen. Ja toiset tekee sillä aikaa vähän töitä. Nyt mennään kaupoille uudestaan. Ihana keli. Joku ehkä 26 astetta. Vähän uudestaan shoppailua. Siis Martta lähti jonnekin tonne etsimään ulos pääsyä täältä kauppakeskuksesta. Minä menen tuolla. Mitä? Siis vähän näyttää eriltä päivänvalosta aukio. Ja tuolla on vielä joku nähtävyys, mitä me ollaan nähty. Täällähän on jo syksy. Mikäköhän tää on? Aika hieno. Ei, tää on korjauksessa. Katsotaan miltä jatski näyttää. Nyt vähän iltakävelylle. Siis missä me ollaan? Me ei niinku oikein yhtään tiedetä, että missä me ollaan. Jossain hämärä sivukujalla. Linnut vaan laulaa. Koko paikka on ihan autio. Missä kaikki on? Tää on kunnon sokkala. Mä oon kävellyt niinku jokaisesta risteyksestä oikealta, mikä on tullut vastaan. Ja en mä mennyt kylpyräkään. Okei, tää on söpö. Okei, muuttui astetta alssimmaksi koska. Siis mä oon täällä
fiinien ihmisten keskellä tällä juoksuvat, jos mä vaan peitin tätä kameraa tälle, että se näyttää, että teki sitä muuta järkeä. Sitten mä tulin johonkin Suihkolahteelle. Siis mä kävin tuon alapuolella. Mä en löytänyt että mikä toi oli. Astetta artsempi aamukävely. Kelpaa ihan tosi hyvin tämmöiset maisemat. Plus mä heräsin tänään myöhemmin, niin oli pakko mennä kävelemään, koska tänään täällä on liian kuuma juosta. Koska on joku 29 ehkä. Mut anteeksi, look at these. Niinku, mä oon nyt jollain modernimmalla puolella. Ei villi, eläintä voi sulkea häkkiin. Hienoa, koalsin näköistä. Toi on se aukio. Täällä on myös tämmönen autoilukulttuuri, että jos kukaan ei liiku mihinkään, niin kunhan tööttää, niin kaikki on hyvin. Mä oon tehnyt nyt 3 tuntia töitä. Ja nää vaan ei etene siis. Tässä on ihan sikana duunia. Lalalala. Musikaali valmistuu! Are you ready? Ettei villi, eläintä voi sulkea häkkiin! Ei voi sulkea! Ettei villi, eläintä sulkea häkkiin! Ei voi sulkea! Villi, eläintä voi sulkea häkkiin! Ei voi sulkea! Jos ei meni aina, me tehdään häkkiin! Mutta villi, eläintä voi sulkea häkkiin! Hyvä sana. Siis me ollaan etsimässä roskista. Mihin nää voi laittaa, koska täällä ei oo missään. Kato kissa. Ei villi, eläintä voi sulkea. Kattokaa missä me ollaan. Siis me ollaan jossain tämmöisessä kolmikerroksisessa, jossain niinku parkkitalon näköisessä jutussa. Ihan autio. Mitä me tehdään täällä? Martan kotiin. Also mun galleriassa on legit 100 koiravideo eiliseltä. Havanska. Mitä helvetän kadun nimi on Helsinki? Arvatkaa mihin tultiin kauppaan. Katsokaa miten tummat pilvet. Sata robisee. Pili pili pom. Arvatkaa mihin tultiin. Tän näköisiä taloja. Mitä? Ja sit muut on ihan sikaränsistyneitä. Toi on joku kivisilta, joku nähtävyys täällä tää silta. Tuolla on siis vissiin Kansallisooppera. Joka toinen talo on niinku tällaista. Ja joka toinen talo on tällaista. Let's do some work! Vesimeloni maksoi alle 50 senttiä. Mikä toi on? Eikö se pärjää? En. Mitä? Voidaan mennä ostaa mikro. Lähettiin tässä Kauman kaupassa ja täällä haisee siis saunalta. Okei, päivällä oli kyllä 33 astetta. Tää on kyllä pimeä jotenkin niin tosi aikaisin. Alkaako nyt satamaan? Kattokaa miten synkkää. Eikö se oo synkkää? Oikeesti ei villieläintä voi sulkea häkkiin, kumpa voisikin, koska te kävelette keskellä autotietä. Meillä on täällä tämmönen projekti, että me opetellaan noin kyrilliset kirjaimet. Mitkä mä osaan? Siis täällä on legit viileä. Kattokaa näiden parkkipaikkaa. Mihin autot ajatteli päästä täältä siis pois? Kattokaa mitä pilvenhatteroita menee. Täällä rupee ukkostamaan justiinsa. Siis tänne tuli yhtäkkiä kylmä, siis joku 20 astetta, niin mulla on nyt pitkät housut ja pitkähäinen paita ja kaikkea. Ja täällä ukkostaa ihan sikana. Kiva niilkä, että tänään lähti vaeltaa tuolle vuorelle. Tätä säätä ei kyllä voi siis mitenkään ennustaa. Säätiedotteet vaihtuu aamulla jo monta kertaa päivässä. Koskaan ei voi tietää mitä keli luottu. Hieman vain myrskyä. 3 minuuttia kulunut. Nyt on varmaan pakko tehdä Pyykit tuli töitä. turvaa. Niin, nyt on hyvä työ. Testissä, jos siellä olisi jo vähän selkeämpää. Hyi, mikä kylmä tuuli. Okei, no nyt täällä on sille ehkä 20 astetta, eli
Edelleen aika viileä, mutta toisaalta ihan tosi hyvä, koska on kivempi, että täällä on tälleen välillä vähän viileämpi ja sitten vähän lämpimämpi, koska muuten olisi liian kuuma kyllä. Siis kattokaa, noitten roskat menee tälleen niinku maan alle. Me ei tajuttu, että meidän reitti kulkee tämmöisen sillan läpi. Täällä vaan salamoi äsken. Tämmöisen sillan, missä ei ole niinku mitään. Ja tuo äsken salamoi. Siis tää on vissiin kokonaan niinku rakennettu turisteja varten. Eli meitä. Täällä on niinku tällaisia random slummitaloja välissä. Niin. Tultiin kattoo riemukaarta. Mä luulin, että se voi pränkata mua, että toi on oikea riemukaari. No Eiffeltornistakin voitiin prankata. Mä en kyllä oikeesti tiedä, missä mä asun riemukaari. Ei villi, emäntä voi sulkea häkkiin. I'm just a girl. Picture. Taas